No morjens. Nyt ei oo koffi. Tollasta mitään vittua toi on. No niin se A-kalia se kuitenkin on, se on hyvä. Tai kaikki kalia hyvä. Mii asensin Sigman. Jos näette tossa ton pienen nastan. Se on magneetti. Oliko se 6 vai 7 milliä pitkä? Mä porasin 4 millin terän reijän. Ja laitoin laakerin lukitteeseen kiinni. Tonne mä laitoin ton Sigman anturin, eli tosta se nappaa, se menee, siinä on tollai, tätä on 4 milliä väliä, niin hienosti kyllä ottaa lukemat ylös. Ja sitten mä sen on kalibroinu. Sehän oli silleen, että se renkaan ympärysmitta piti laittaa sinne, että se oli metri. Tai siis 1340 millimetriä. Milläs mä sit pääsisin pyörittämään? Siin magneetin kohdalla se nousis. No nyt missä se magneetti on? Tossa sit. No kyllä se nousee heti kun pyörittelee vaan tästä edes takaisin vaatterengasta. Ja testasin, se näyttää ihan mukavasti. Tai sopivasti. Varmaan aika oikee. Ja turha lässyttää, että tällainen ei kelpaa. Vittu aivan varmaan kelpaa. Jos ei kelpaa, niin olkoon kelpaamatta. Se on ihan sama. Se on moro.